Moi, Hei, mä oon Jonna. ja mä oon Hanna. Ja me ollaan Knit Twins, eli neulovat kaksoset. Täällä taas pitkästä aikaa yhdessä. Joo, pahoittelut, että kesti näin, tai tuli näin pitkä väli tähän, että saatiin kuvattua yhdessä, mutta se on vähän tämmöistä välillä. Nyt vihdoin. Ja hyvää pääsiäistä, ton pääsiäistä. Joo, hyvää pääsiäistä. Pitkä perjantai. Joo. Meillä on paljon asiaa, Joo. jos me vaan tässä aloitetaan. Tää meidän pöytä näyttää vähän täydemmältä kuin silloin ensimmäisellä kerralla. Joo. Ja aloitetaan valmiista. Mä voin vaikka aloittaa. Eli viimeksi siinä videossa, minkä mä itse tein, niin oli oliko se niin, että ne oli melkein valmiit. Loppulanka kesken. Eli siis syyskukkia. Lapaset. Ja tosiaan se yksi kerä riitti muuten, mutta peukut jäi sitten, että piti ostaa uusi kerä. Ja mä tein nää tosiaan siitä Sadness Gardenin sisusta. Niin, Siis kuuluu olla näin päin? Joo. Eli siinä on niinku nurjaa. Okei. On toi toinen puoli, mikä on ihan hauska. Nää sain valmiiksi. Ja nää on tykännyt tosi paljon. Vähän tää on ehkä niinku pitkä tää. Mulla on niin lyhyet niinku kädet tai jotenkin. Mutta oikein hyvä. Pienet sormet. Joo. Vähän näköjään jo nukkaantunutkin käytössä, mutta ei pahasti. Niin sellaiset tein. Oli kyllä tosi kiva ja täytyy varmaan joskus myös siitä tukusta tehdä noi kans. Joo, mä en oo hirveästi saanut nyt valmiiksi, mutta mä rupesin kokeilemaan näitä pieniä vauvalle töitä. Tein tämmöiset pienet sukat. Ihan ok. Kyllä näihin nyt pieniä virheitä tuli että ei ole sillai helppo tehdä pienellä tai niinku ohkaisella langalla ja pienillä puikoilla. Mutta kyllä nämä nyt varmaan jollekin pienoselle kelpaa. Sitten mä tein myös siihen sopivan pipon. Tuo on kyllä ihan Tosi pieni. Mä tykkään tästä väristä tosi paljon. Mikä se lanka oli? Tää oli se Adlibrikseltä ostettu Baby Merino. 2 euron kerää, niin ihan hyvin mennyt talteen. Ei paha. Sitten seuraava. No jo vähän nuhjuset, kun mä oon näitä käyttänyt. Eli ihan perussukat, nilkkasukat tuosta Tukuwoolsokista. Ja tää väri oli auri. Ja 3 puikoilla kohan tein ja ihan tavallista. Mä yleensä ton resorin teen aina sellaisen oikein sen mukaan, onko se niinku kiertäen, niin tulee mun mielestä vähän näpsäkämmän näköinen. Näistä mä oon kyllä tykännyt. Ja jotenkin niinku itellä nämä tällaiset nilkkapituiset, niin ne varsinkin nyt näin keväällä, niin on enempi käytössä mahtuu kenkiin jotenkin hyvin, jos ei ole mitään saappaita. Vois melkein itsekin tehdä tuommoiset. Joo. Oliko sulla muuta valmista vai? Ei oo tällä hetkellä. Sitten vielä 3. Mä oon ollut tehokas. Tein mun pojalle tällaisen tuupikaulurin. Ja tää keltavihreä on täällä aivan ruskin. Sadness Gardenin laama. Sitä yksi kerä. En nyt tiedä ton värin tarkempaa nimeä. Niin sen tein. Sain just neulottua siinä samalla kun poika nukkui päikkäreitä. Oli jotenkin niin kun neulovaa sit yhtäkkiä, että mä oon neulonut niin kohta koko kerän. Ja sitten se loppui. Ja sitten vähän niin puuttu vielä pituutta, niin sitten mä kävin katsoa vähän varastoja, niin löytyi sitten Novitaa. Taitaa olla isoveli. Niin sillä sitten jatkoin tommosen kaistaleen tuohon. Niin
Mun mielestä tästä tuli ihan tosi niinku kiva tällainen. Se näyttää niin kuin se kuuluisi olla siinä. Tai niinhän se kuuluukin, vaikka ei ollut alkuperäinen suunnitelma. Mutta tosi hauska välillä kyllä neuloa niin kuin paksua, että saa heti valmista, kun aika paljon tulee tehtyä noista ohuemmista, niin se sitten kestää. Joo, siinä oli mun valmiit. Sitten mennään keskeneräisiin. Joo. Mä voisin näyttää tämän. Tätä mä nyt oon esitellyt aikaisemminkin, mutta tämä nyt kasvaa tälleen hitaasti, mutta varmasti. Mulla on nyt tosiaan vähän jäänyt neulominen nyt vähäksi aikaa, kun mä suoritan koulun näyttöjä nyt, niin mä oon ollut sitten aika kiinni niissä, niin jäänyt tuo neulominen vähemmälle, mutta onneksi sitten kun pääsee tai saa valmiiksi sen kouluhomman, niin sitten on taas aikaa enempi kuin lakisalilla. Joo. Haluatko kertoa siitä sen ennen? Ei. En No, se oli oikeastaan. esitelty silloin. Ja mullahan näitä keskeneräisiä riittää. Jos ottaa tässä nyt pari kerralla. Ja muutaman nyt jätin taas sitten Tampereelle. Eli ollaan Kokkolassa taas. Niin kuin ehkä taustasta. Eli tää kappa. Kappa. Mä yritin neuloa tätä eilen, kun ajettiin tänne Kokkolaan, niin autossa vähän neuloa, mutta jotenkin mä en tiedä mikä siinä on, kun ei vaan vähän jaksaa tehdä ja sitten ei jotenkin enää jaksakaan. Mutta on tää nyt sillä ehkä 5 senttiä kasvanut edelliskerrasta. Mutta sitä siis haluaisin teiltä kysyä. Kun mä teen tätä siis 3 värissä, että mulla on nyt tää vihreä ja sitten tää ruskea. Että olisiko, kun 3. väriksi ensin siis ajattelin tällaista. Että aika tummaa, mutta nyt mä en tiedä johtuuko se nyt tulevasta keväästä, kesästä, mutta tuntuu, että mä ehkä haluaisinkin jotain vaaleampaa, niin sit mulla olisi tällaista. Et sopisiko tää ehkä vimpaksi väriksi. Muuten tässä on siis Isagerin Highland Woolia, tää on Alpakka 2. Mutta nää menee paksuudeltaan aika hyvin yhteen, tässä oli ihan tää oli jotain vähän eri mikä tää oli, Ecoline. Jos se kuitenkin tekisi niinku vaaleita. Joo, mun mielestä kyllä tulee niin kauhean tumma muuten. Joo. Tai en ole tummassakaan sille mitään huonoa, mutta Joo, ehkä teen niin. joo. Sitten mä olin alun perin ihmettelin, että miten porukka jaksaa tehdä tuota kappaa, että se on niin jotenkin työlän näköinen ja oloinen. Mutta mä oon nyt ruvennut itse sitten kuitenkin miettimään, että jos mäkin aloittaisin sen, kun se olisi kuitenkin niin käytännöllinen. Tosiaan kun se mun ensimmäinen se kappaa tuupihuivisysteemi, se kalastajavaimo-homma, että kun se meni niin pilalle, että tekisi nyt sitten tommosen vähän paremman, niin sitten mä haluaisin kokeilla niitä dropsin lankoja. Niin mä ajattelin, että ne vois olla, että jos löytyisi joku kivat värit, niin hyviä tuohon. Että voi olla, että sorrun aloittamaan ton nyt sit kuitenkin. Joo. Tosta tulee kyllä tosi kiva. Mä oon vähän sitä niinku sovitellut päälle. Niin tulee kyllä tosi kiva. Pitäis nyt vaan saada, täytyisi ottaa noita neuletapaamisia. Mulla on tullut semmonen hyvä taktiikka, että vähän semmosia, mitkä ei oikein meinaa edistyä niinku kotona. Niin kun ottaa ne neuletapaamisiin, niin sit siellä jotenkin menee paljon sutjakkaammin. Ja siitä päästäänkin mun seuraavaan keskeneräiseen. Eli tää on tää toinen, mikä ei oikein edisty. Vähän se on nyt viime kerrasta edistynyt. Eli tää oli siitä niinku edellisestä, vai niinku sitä edellisestä taitolehdestä, Harajuku. Niin. Mut kyllä tääkin nyt vähän. Mutta mä luulen, että tää on aika kiva neuloa sit niinku kesällä. Että kun kesällä varsinkin, jos on tosi kuuma, niin sitten villa on vähän inhottava neuloa, kun se ainakin mulla jotenkin, sit kun käet hikoo, niin se menee semmoiseksi inhottavaksi. Niin sitten tällaisia, tää on siis Cotton Merino, niin sitten tällaista on vähän kivempi neuloa sit kesällä. Niin ajattelin, että ei nyt paineita tämän kanssa, niin neulon sitä sitten myöhemmin.
Mutta on tää kyllä jotenkin, aina kun tää ottaa esille, niin sitten on tää kyllä aika kiva. Kiva sitten kuitenkin. Ja kiva niinku tehdäkin sitten, kun vaan rupeaa tekemään. Mutta jostain syystä, kun sitä katsoo siellä omassa korissaan, niin sitten se ei ole ikinä se, mihin niinku tarttuu. Siitä päästään munkin tämmöiseen kesätyöhön, kun mä voin saada tämä set vittu, että mä oon nyt ihan suun. Mä tulin siihen tulokseen, että mä tarvitsin jotain säilytysjuttuja näille mun langoille, kun näitä on ruvennut yhtäkkiä jotenkin kertymään. En tiedä miten ne on päässyt käymään. Mut siis tämmöstä toppia on aloittanut. Niin no tästä mä puhuinkin, kun mä silloin aloitin tämän ja sitten se oli ihan kierteellä, niin sain sen nyt onneksi uudestaan puikoille. Hyvin vähän sitä enää, tai siis vielä vasta on, mutta mä oikeastaan säästänkin tätä vähän ehkä kesälle sitten justiin niille hikikelille. Tässä on sitten se raita. Huonosti näkyy väri, mutta tässä on tää väri, mistä tulisi ne raidat sitten. Ja meillä siitä mallista. No itse asiassa mä rupesinkin tekemään tai katoin Novitan sivulta yhden toppimallin siihen. Okei. Me voidaan linkittää noi mallit ja muut, niin voisit käydä tsekkailemassa. Mäkään en siis itse tiedä, mitä tuo meinaa. Joo. Mutta siis ihan perus raitainen toppi kesälle. Niin tää lanka oli tosiaan tätä pellava sekoite lankaa. Tuo on jotenkin ihanan näköinen toi vyöte tuossa. Tommonen Joo. yksinkertainen. Se on semmonen kesätyö. Joo. Et senkaan mä en oo nyt edes kiirehtinyt sillä lailla hirveesti. Onko sitten taas mun vuoro? Joo. Vuorotelle. Niin sitten tosiaan kun mulla jäi sitä sisusukkalankaan niistä syyskukkialapasista niin paljon kuin ei tarvinnut kuin ne peukalot vaan tehdä. Niin sitten otin sen, eli se on siis tämän värinen. Ja sitten ostin Regiaa, näkyy varmaan koiran karvoja hienosti. Mutta siis tämmönen kiva viininpunainen. Mulla on ollut tosi pitkään siis on niinku yrittänyt etsiä jotain viininpunaista lankaa, kun ne on jotenkin tosi helposti niinku joko liian punainen tai liian liila. Kun mä en tykkää punaisesta enkä liilasta, mutta viininpunaisesta. Niin sit rupesin tekemään sukkaa. Mä ensin että en halua tehdä raitasukkaa, mutta sitten rupesin tekemään yhtä sellaista kirjoneulejuttua, mutta sitten jotenkin se oli niin hiasta ja niin sitten mä ajattelin, että mä en ole ennen tehnyt tällaista niinku ohutta raitaa, että niinku tavallaan vuorotelle. Niin onhan tääkin nyt siis raitasukka, mutta jotenkin ei niin ihan niin raitainen. Niin ihan perus joustinneule tänne ylös. Sekin taisi olla just sillä lailla kääntäen se silmukka. Ja sitten tähän eteen mä teen tällaisen niinku nurjan kaistaleen. Mä näin, no muutamia ohjeita on näkynyt Ravelryssä, missä on tää tehty tällä lailla. Ja sitten oli tuolla Nupun blogissa oli tehty tukusukat niinku tällä tyylillä. Ja musta näytti jotenkin kivalta. Ja vähän niinku joku twisti, ettei ole niinku ihan perus. Niin ajattelin koklata. Ja ihan taas tää perus mummun kantapää. En mä vieläkään jaksanut nyt opetella mitään uutta. Tämmönen näistä tulee ihan mukavat nyt sitten vielä. Tuosta kantapäästä muuten niin tuli mieleen, tai mä muistan just silloin aikoinaan, se oli aina semmoinen, että kaikki puhuu, että se kantapää on tosi hankala ja se on ihan hirveetä neuloa. Ja siis mä muistan, että sen takia mä en sitten ruvennutkaan niin tekemään villasukkia, mutta sitten mitä mä nyt on tehnyt noita kantapäitä, niin ei ole ollut edes yhtään hankala. Ihan tyhmää turhaa pelottelua. Niin. Oliko sulla vielä vai jatkanko mä? Mä voin kyllä, no nää on kyllä enempi niinku ostoksia. Okei, no mä esittelen. Siis mä oon aloittanut kauheasti kaikkea ja nyt mä niinku jo päätinkin, että nyt mun täytyy siis vaan neuloa. Ei saa ostaa lankaa eikä mitään. Nyt täytyy niinku joku roti tässä hommassa. Niin aloitin Hohillokatellin
Tää oli mikähän tämä nimi oli? Joku monochrome. Joo, monochrome. Tää on siitä viimeisimmästä Veeran ja Hohin kokoelmasta oleva tollanen kaulurijuttu. Niin, tää on kans kiva niinku sit kesäksi, jos nyt vaan saan valmiiksi. Niin tätä teen taas ylläri Isagerista. Eli Isagerin se Alpakka 2. Itse asiassa tää on samaa mitä mulla on tässä paijassa. Tätä jäi, niin tästäkin on jo varmaan pari vuotta kun mä oon tän saanut valmiiksi. Ja sitten jotenkin tuli tosta keltaisesta semmonen blah. Mutta nyt kun se on aikansa sitten siinä pyörinyt, niin nyt se taas rakastuin tähän uudelleen. En oo kauheasti nyt justiin tämä alkuun pääsin, mutta en sen pidemmälle. Niin. Mutta jotenkin vaikuttaa hyvältä, kivalta tehdä. Ja sitten toinen huivi vielä, mikä on tää on Veera Välimäen siitä huivileikkikirjasta. Niin semmonen kuin Harmaa ja Liila on sen ohjeen nimi. Niin tässä on nyt tää alkukolmio. Tää on siis pirkkalankaa. Olen pitkään halunnut tätäkin niinku testata. Tää on ihan ok. Tää ainakin nyt tässä neulontavaiheessa vielä aika karhea, mutta veikkaan, että se kyllä vähän pehmenee. Et mä en niinku sit taas ite en tykkää ihan sellaisesta mistään niinku merino pehmeästä tai semmosesta, että saa olla vähän rouhea, mutta niin, kyllä ne aina pehmenee. Tässä oli yhdessä kohtaa oli vähän outo, mitä mulla ei kyllä aiemmin ole tullut, niin yhtäkkiä tää lanka meni sellaiseksi ihan ohueksi ja tosi niinku karheeksi, niinku olisi liikaa kierrettä siinä. Niin siinä oli semmoinen muutaman metrin pätkä, että sitten katkasin sen sieltä, että otin sen välistä pois ja sitten jatkui taas normaalisti. Ja nyt on taas ollut ihan normaalia. En tiedä mikähän on ollut siellä kehräämössä sitten joku floppi. Tää on siis ihan tämmönen perus niin kuin harmaa on tää. Ei se nyt oikein tarkemmin. Perusharmaa on tää. Pirkkalankaa löytyy kyllä siis, niitten se värivalikoima on niin upea. Siis se on niinku, mitä sä vaan niinku haluat, niin niiltä niinku löytyy. Se on ihana. Ja sitten toiseksi väriksi en ottanut siis liilaa niin kuin siinä alkuperäisessä ohjeessa, vaan tällaisen, tai vähän niin kuin joku jäänvärinen. Mä yritin etsiä niin kuin sieltä sitten Taiton niin kuin sivuilta, että mikä tämän niin kuin virallinen se nimi on. Mutta mä en sitten löytänyt, kun niissä vyötteissä on vaan niin kuin numerokoodilla se väri. Ja sitä ei niin kuin sit sieltä löytynyt. Mutta tää on vähän tämmönen niin kuin mintun vihreä tyyppinen on sitten tää toinen. Mä jotenkin olin ärsytti, kun mä olin ihan innoissaan tästä väristä. Ja sit mä tajusin, että se aloitetaankin neuloon tosta harmaasta. Niin mun täytyy täysin neuloa toi harmaa osa valmiiksi, että mä saan aloittaa tän ihanan värin. Sitten muuten sellainen, kun olin näitä ostamassa sieltä, nämä oli siis sieltä Verkarannasta Tampereelta, missä on se taitokeskus, niin että just se Sandnesgarn ja sitten tää pirkkalanka, niin ne tehdään samalla tehtaalla, niin siellä oli myös sitten sitä myynnissä. Mutta sellaista. Joo, siinä oli mun keskerästi. No sit mulla on vielä se Suvi Simolan se Travel Light-takki, mutta sen mä jätin nyt kotiin niin Tampereelle. Mutta sekin on vähän edistynyt. On se oikeastaan aika hyvinkin. Mä oon siinä niinku suunnilleen tässä kohin meneillään. Ja sitten nyt mä tein siinä semmoisen peliliikkeen, että mä rupesin neuloa hihoa. Ja mä neulon nyt hihat välissä ja sitten jatkan. Uskon, että sitten tavallaan kun on ne hihat valmiit, niin sit se on jo melkein valmis. Niin sitten saa tavallaan hyvän boostin sitten tekee sen loppuun. Niin. Sitten sitä voi melkein pitää jo päällä ja neuloa samalla. Niin voi. Et sellaisia. Oliko meillä sitten jo nämä ostoshommat? Joo, kyllä.
Tää oli jotenkin tosi huvittava. Mä lähdin käymään äkkiä vain saleessa hakemassa maitoa ja sitten mä oon haaveillut, että mä haluan kokeilla sitä nallelankaa, kun mä kuulin siitä kehuja, että se on semmonen aika kestävä, hyvä lanka. Niin siellä saleessa oli nallelankaa. Ostin sitten ihan valkoista. Se on markettilanka. On markettilanka, joo. Ja en kyllä tiedä yhtään vielä, mitä mä tästä teen. Jotain. Tää on yllättävän karheen tuntoinen, mitä mä niinku ajattelin, mutta ehkä se sitten justiin, kun siitä jotain tekee, niin ei tää nyt liian karhea ole, mutta siis karheampi kuin mä ajattelin. Koska nallesta tulee mieleen pehmeä. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Sitten mä ostin myös tämmöstä lankaa. Oli tarkoitus aloittaa tästä semmonen ihana neulepaita. Mutta en mä varmaan teekään sitä. Jotain muuta. Mulla rupesi vähän tökkii tää väri, vaikka mulla ei ensin vaan pakko saada tämä väri. Niin sitten tulikin, että en mä tiedä tykkäänkö mä tästä sittenkään. Että se saa nyt ottaa tuolla inspiraatioa. Tai sitten mä lahjoitan nää jollekin. Tai vaan ihan Hannankaan. Mä voin kyllä ottaa. Joo. Jonna on kyllä niin outo, sillä vaihtuu tuo mielipide senkin tosi usein. Joo. Niin voi käydä. Sitten mä sain ihania tuliaisia. Mä sain tämmösen. No tää nyt ei ollut mitenkään outo, tämä oli yllätys. Mutta kuitenkin. Tilasi itselle uuden, niin sit voi dumpata siskolle vanhan. Joo. Mutta sain ensimmäiset omat tukuvuulit. Ja tää väri on aivan ihana. Väri on ujo. Ujo väri. Ja näistä mä tein itselle varmaan semmoset. No itse asiassa nyt innostuin just, että voisi tehdä tommoset nilkkavillasukat. Mitkä sais tennareihin sitten. Niin mulla olisi kauhea kriisi, kun mä haluaisin kauheasti pitää jo tennareita. Mutta kun niihin ei vaan mahu villasukat ja sitten ei voi olla ilman villasukkia. Niin pitää äkkiä neuloa nyt sitten semmoset, mitkä sopii niihin. Niin. Mutta tää on kyllä ihan. Oli ihana, kun Hanna tuli. Mä en edes muistanut, että mä olin ostanut tätä lankaa. Tai että Hanna kävi ostaa mulle. Niin tästä mä on tosi innoissa. Tää on kyllä semmonen, niin kuin mä oon todella liilan ystävä. Niin kuin tää on tämmönen liila marjapuuro systeemi. Toi on semmonen väri, että mä niinku itekin melkein. Tuo ei ole siis sillä muuten niinku mun väri yhtään. Mutta jotenkin mä tykkään, toi on niinku siihen harmaaseen pohjaan tehty, niin tuo on jotenkin tosi kiva. Mä niinku sain jo siitä nyt nautintoa, että mä sain ostaa sitä Jonnalle. Ja sitten, sano vaan. Niin ajattelin tällä osallistua siihen, oliko se nyt Elinan se suomilanka? Joo, suomilanka, onko se haaste vai mikä oli jotenkin aivan ihana idea. Joo. Niin sitten kun Jonnakin sai tukua, niin sitten mä ostin myös itselle tukua. Että päästään aloittamaan tai osallistumaan siihen kaliin, niin se on tosi kiva. Mä ostin tää oli sitä ihan fingeringiä, niin värissä selja. Ja mä ajattelin tosta tehdä siitä uusimmasta taitolehdestä ne, oliko se Silmusen malli, nimi Sannan suunnittelemat kämmekkäät, niin ajattelin tehdä tosta. Ja musta oli hauska, oli muissakin podcasteissa siis käyty läpi sitä taitolehteä ja munkin oli siis tarkoitus, mutta sitä on nyt näkynyt aika paljon noissa, niin en mä sit ottanutkaan ja sitten mummu vei sen nyt, kun mä kävin mummulla, niin mummu halusi sen lehen, niin se jäi sinne. Mutta ne kämmekkäät, silmukämmekkäät ajattelin tästä tehdä. Joo. Sitten tää oli mun. Joo. Osallistukaa muutkin siihen Elinan kaliin. Se on kyllä tosi hyvä idea. Joo. Erittäin hyvä idea. Suomesta löytyy kuitenkin, no varsinkin tuku on jotenkin tosi ihana ja sillä piristävää, että sitä saa. Niin se on ja on paljon muitakin varmasti hyviä suomilankoja, niin niitä kannattaa kokeilla. Joo. Sitten, no puhutaan vähän noista suunnitelmista, niitä nyt vähän tässä tulikin, että tosiaan mä ajattelin sitä kappaa ruveta nyt sit kuitenkin tekee, koska se on niin ihana. Innostuin varsinkin, kun mä näin ton
nonnuneulojan tekemään, niin siinä oli semmoiset värit, mistä mäkin tykkään. Niin siitä sitten tuli semmoinen inspis, että ehkä mäkin sen pystyisin tekemään. Ja just jos sais täällä Kokkolassakin pyörimään noita neulemiittinkejä, niin se on just hyvää tommosia töitä sitten tehdä semmosissa paikoissa. Niin ei tarvitse niinku olla mitään ohjeita mukana, mutta se työ sit siinä edistyy. Sillä mä sain mun huiviakin edistymään. Mutta mä sain tosiaan postissa, tai siis tilasin, niin sain Novitan lehen. Tää oli jotenkin aivan ihana. Täällä oli paljon kaikkea siistiä. Voisin täältä näyttää. Tuo kyllä, mä en oo ennen noita hirveästi edes nähnyt nyt äsken tuossa kun selasin, niin toi on jotenkin aika fressi. Joo, siis on tosi kiva. Niin tämmönen ihana villapaitasysteemi. Tää olisi talveksi aika kiva. Tai no miksei niin kuin loppukesällekin. Suomen kesä on kyllä aika semmonen villapaita. Joo. Villapaita kesä. Niin ton vois ehkä tehdä. Mutta nyt mä aion miettiä niinku rauhassa, että onko se semmonen, minkä mä haluan tehdä, koska mä oon ollut tässä nyt aloittamassa miljoonaa juttuja ja sitten ostanut jo langat ja sitten se onkin vähän silleen kariutunut. Niin. Sitten toinen oli tämä. Aivan ihana. Toikin olisi semmonen, mitä voi kesällä tehdä, kun se ei ollut niinku villalangasta. Joo, se oli siitä puuvilla. Ja sitten... Niin tää oli se, mihin mä ostin nuo langatkin jo. Mutta se rupesi nyt sit vähän niinkö mua tökkiin. Tai kun mä oon tässä nyt sitten justiin miettinyt, että teenkö mä sen paidan vai takin. Ja en oo sitten päässyt siitä. Tai se on niinku aaltoillut, että kumman sitten teen. Mutta ehkä se neuletakki nyt olisi sit kuitenkin se käytännöllisempi, että voisihan tostakin tietenkin tehdä. Tuossa oli just neuletakki. Mä se oli kiva. En ehkä tekisi noita raitoja, mutta... Niin malli on kiva. Niin, yksi oli siinä. Niin. Mutta voi olla, että mä teen nyt ton kappasysteemiin semmosena isompana työnä, että mä osaan nuo neulepaidat nyt vähän odottaa vielä semmoista isompaa inspiraatioa. Joo. Tämä oli kyllä ihan kiva. Täytyy ehkä jatkossakin vähän katsella, että jos sieltä löytyy jotain kivoa. Mutta se taitolehti on kyllä nyt ollut tosi kiva. Siellä on tosi kivoja niitä ohjeita ja juttuja. Niin kuin yleisesti tavallaan kaikesta käsityöstä, että kun itsekin kiinnostaa kyllä vähän niin kuin monenlaiset, niin se on tosi kiva. Niin. Joo. Ja sitten vitsi, ootan kyllä ihan hulluna. Viime jaksossa, silloin kun oltiin kahdestaan, niin puhuttiinkin siitä Lainen-lehdestä. Niin ei enää kauaa, niin tulee Lainen numero 2. Se tulee toukokuun toisella viikolla muistaakseni tulee sit myyntiin. Ja nyt on monessa paikassa jo ennakkomyynnissä sitä, niin se kyllä sitä ootan ihan hulluna. Se ekaakin on jotenkin niin ihanaa ja siellä on vieläkin sellaisia töitä, mitä pitää kyllä joskus saada tehtyä, niin innolla ootan nyt mitä kaikkea mahtavaa siinä kakkosessa sitten on. Se on niin semmoinen inspiroiva lehti. Se on niin enemmän melkein niin jopa kirja. Tai sillä että monet sitä ehkä kauhistelee sitä hintaa niin kuin lehdelle. Se on jotenkin niin kuin enemmän semmoinen kirjamainen mun mielestä, että se on niin kuin, se on tosi kiva. Joo. Mä muistan, kun se eka lehti tuli myyntiin just sinne lankakauppaan ja sitten mä heti niin kuin samana aamuna, kun mä tiesin, että sen saa, niin menin heti, kun lankakauppa aukesi, niin sinne niin sen ostamaan ja sitten mä ajattelin, että onko mä ihan pöliä, että niin kauhea tämmönen nyt heti mulle. Mutta se tosiaan se myytiin heti loppuun sit sieltä jo ekana päivänä. Sitä tuli myöhemmin kyllä siis lisää, mutta se on oikeasti semmoinen, että siinä saa olla ihan nopsa sen hankkimisessa, että saa omansa suosittelen kyllä kaikille. Joo, mäkin otan sitä. Ja tiedän, vaikka siellä nyt sitten olisi joku kiva neulepaita tai joku, niin mä otan kanssa siinäkin on mielessä, varmasti. että saa sieltä sitten neuloa jotain kivaa. Joo. Ja noista suunnitelmista, mulla on yksi huivi
kans Veera Velimäeltä, mitä mä oon tässä jo pitkään niinku ajatellut aloittaa. Mutta se on kans siitä huivileikkikirjasta. Mutta nyt mun suunnitelmat on vaan se, että ei saa ostaa enempää lankaa ja pitää vaan neuloa noin, mitä mulla on nyt kesken, kun niitä on jotenkin hävyttömän paljon. Mutta onpahan valinnanvaraa, että mitä neuloa. Joo. Puhutaanko sitten tästä, mistä vähän viimeksi alustinkin, että otettaisiin aiheeksi meidän lempipodcastit tai videoblogisysteemit näistä neulomishommista, että mitä me tykätään seurata. Joo. Et se oli tosiaan mulle tämä koko homma ihan uusi maailma, kun siihen tutustui. Mut se on oli kyllä itsellekin. Joo. Ja se on kyllä positiivisesti yllättänyt varsinkin meidän niinku, videoiden katselukerrat ja tilaajamäärät ihan huikeita. Kiitos vain kaikille. Se kyllä innostaa kovastikin. Ja sitten mä tykkään tosi paljon, että kun samalla kun neuloo, niin sitten on kiva kuunnella toisten videoita. Ja sieltä oppiikin sitten itse, kun on vähän tällä keltanokka, niin paljon uutta. Mutta mä voisin vaikka aloittaa, niin mun ensimmäinen semmoinen, minkä mä löysin, oli tuo Raisun lankafarmi. Ja se oli semmoinen, mihin mä tykästyin heti. Et siinä on ehkä semmoisia töitä, niin kuin, mitä mä voisin itsekin tehdä. Ja sitten ne värimaailmat on semmosia niinku tai semmosia, mistä mä tykkään, niin se on niinku kiva. Ja sitten no mun niinku ihan lemppariksi on nyt noussut sit tuo Palas ja Arjestamme Riikan. Ehkä sen takia, että se tekee aika semmosia erilaisia töitä, mitä mä niinku itse tekisin, niin sit mä tykkään jotenkin sitä seurata. Ja sitten on vähän semmonen, että vitsikö itsekin osais ja viihtis. Mutta terveisiä tosiaan Riikalle, tavattiin silloin jokunen viikko tässä siellä Oulun meetingissä ekan kerran. Se oli ihan mukava juttu. Mäkin olen sitä kans myöskin Riikkaa seurannut. Se oli kans mä ensin vähän niinku katoin, koska Jonnakin katto, mutta sitten nyt jotenkin sit aina pakko katsoa niinku kans. Se on hassu, miten niihin jää koukkuu jotenkin. Tai siis joihinkin jää. Joo. Etkö niitä on tosi paljon, niin siellä kyllä selkeästi nousee ne omat lempparit, mitä sitten lähtee tilaamaan. Ja haluaa oikeasti seurata sillä intensiivisesti. Joo. Ja mun lempparit on, mitä tässä mainittiinkin, niin nonnuneuloja. Se oli semmoinen, kun nonnulla tuli niitä ekoja jaksoja jo silloin aika kauan sitten. Tai jonkun aikaa sitten, niin sitten tavallaan se oli varmaan eka semmonen, minkä mä niinku löysin. En edes muista, mistä mä oon niinku nonnun pongannut. Varmaan Facebookista tai jostain ryhmästä joskus. Niin sitä on seurannut, se on tosi kiva. Ja just niin varsinkin viime jaksosta kans huomasi, että meillä kanssa on niinku aika semmonen sama tietyissä jutuissa. Ja sitten toinen ehdoton lemppari on Elinan villapaitapeli. Se on myös semmonen, niinku, että katoin ja sitten niinku taas katoin. Ja sitten niinku nyt on jotenkin niinku tosi tykästynyt siihen, että ne on aina pakko niinku katsoa. Joo. Et sit jotain sellaisia, mitä niinku sit aina välillä katsoo. Ja sitten mä oon vähän semmoinen, että sit mä saatan kelailla. Mä vaan katsoin, että mitä joku on neulonut niinku sillai nopeasti. Kun ei ole sitten just aikaa, niin ei ole ihan niinku hirveästi. Jos olisi aikaa mielimäärin, niin sitten mä katsoisin kaikki. Mutta ei ole, niin sitten jotenkin haluan hukata aikaa, niin sitten mä sillä kelaillen katon monia. Esimerkiksi paitsi nuo. Niin me katsotaan alusta loppuun. Ehkä vielä kahdestikin. Näin. Niin. Nyt sen. Yksi semmoinen, mitä on tykännyt niinku, tai Mä puhun välissä, kerran itses. Puhu vaan. niin, siinä on musta ihana just kun Elina neuloo äitinsä kanssa, niin se on kyllä semmoinen, mistä mä oon vähän kateellinenkin jotenkin. Tai se onhan meilläkin nyt toisemme neulotaan yhdessä. Niinpä. Mutta mä tosiaan sitten Anopin kanssa neulon aina kun ollaan siellä ja käytiin just lankakaupassa ja raahasin sen sinne meetingiinkin mukaan, niin toivottavasti sen saisin ehkä joskus huijattua mukaan sitten videoimaan, se olisi aika hauskaa. Se on tehnyt tosi paljon, tekee noita niin hyvään tekeväisyystyötä
töitä, että niitä suomisukkia ja sitten oliko se syöpäsairaalalle sitten niitä pipoja. Semmoista, että se on semmoinen sukka- ja piponeuloja, mutta hyvä siinä. Niin. Mä en yhtään kerinyt miettiä, miten mä tämän muotoilen. Mutta siis muut, mitä niin kun noita podcasteja on katsonut, niin on Tuinkutomo. Se on semmoinen, niin kun, mitä mä haluaisin seurata enemmänkin, mutta sit, no, niillä on aika pitkiä jaksoja, niin sitten jotenkin ei ole. Tai jos mulla ei ole sit just aikaa katsoa kunnolla, niin sit se on vähän jäänyt. Mutta niin kun jakson sieltä täältä on katsonut, niin ne on jotenkin kivoja ja niin kuin tosi erilaisia ne oli töitä, niin kuin just kans, mitä itse tekee. No menisin sanoa just samaa. Paljon värikkäämpää ja muuta. Mutta se on just hauska niin kuin... Itellä se värimaailma on tässä. Mulla on tässä. niin, Se on hauska katsoa, kun ne tekee rohkeasti käyttää värejä. Joo. Ja sitten toinen, mitä me ollaan molemmat katsottu, niin joku rotisentäs. Joo. Niin se on ollut kans tosi kiva seurata. Joo, ne on meidän semmosia lemppareita nyt. Jos on jotain, mistä te tykkäätte, niin saa suositella. Kuitenkin sit niitä on kans niin paljon, että sit niinku, ei ole läheskään niinku puoliakaan tavallaan sitten eksynyt katsomaan, että jos on jotain teidän lemppareita, niin kuullaan niistä mielellään. Jep. Mut semmosia neulejuttuja meillä oli nyt tällä kertaa. Joo, varmaan jatkossa nyt uskaltaankohan luvata. Niin mä tänään. Mutta pystytään ehkä kuvaamaan enempi yhdessä, kun mulla nyt vähentyy vähän nuo mun tallihommat. Niin sä voit tulla meille. Niin mä pystyn sitten käymään Tampereella. Sain sieltä töistä tämmöisen ihanan kukkosen ja kortin. Joo. Kyllä mä siellä tallella silti vielä käyn, kun mun hoitohevonen on siellä ja teen vähän tuurauksia ja muuta, mutta itse se niinkö päätyönä nyt loppu sitten. Että saa nähdä, mitä sitä kesälle keksii. Paljon neulomista. Muun muassa. Joo. Mutta tehdään ainakin sitten erikseen myös niitä videoita. Tietenkin kivempi tehdä tällainen yhdessä, mutta katsotaan, mihin me pystymme. Jep. Kiitos hirveästi, kun katsoit. Joo. Ja tilailkaa ihmeessä. Järjestetään kyllä sitten myöhemmin jotain arvontaa, kun saadaan tarpeeksi tilaajia. Niin. Ei ole kyllä pitkä matka sinne 100 ees. Että... Mä en edes tiedä. Mä en ole itse käynyt kyllä viimeisikö mä oon käynyt katsomassa, niin oli joku 70. Oho. Et ihan kiva. Sitten, niin ensi jaksoa varmaan sitten saadaan toivon mukaan. Tässä Kokkolassa on yksi ihana nainen, jolla on omia lampaita ja se teettää sitten niiden villasta lankaa. Ei itse tee sitä lankaa, mutta sitten myy sitä, kasvattaa tavallaan ne lampaat ja hoitaa niitä. Niin just, kun ollaan kiinnostuttu suomalaisesta langasta, niin tuo lähempää ei kyllä varmaan pysty löytämään. Niin joo. Se olisi varmaan ihan hieno kokemus. Ja meillä itselläkin olisi kiva, tai mulla on ystävillä on lampaita, niin olisi kiva, jos pääsis kokeilemaan sitä langan tekemistä. Joo, se on meillä semmoinen haave. Ehkä jossain vaiheessa. Jos on jotain paikkoja, mä tiedän, jos jotkut kehrääjät tätä katsoo, että mistä saisi ostettua just edullista tai hyviä, niin kuin just, ajattelin semmoisella ihan perusvärttinällä niin kuin harjoitella, kokeilee, että jos on jotain paikkoja, mistä sais tilattua, niin kertokaa toki. Ei kai tässä muuta. Ihanaa pääsiäistä ja kevättä. Kyllä se rupeaa olemaan jo kevät. Nohan se huhtikuu. Pikkuhiljaa. Täällä on lunta ja kaikkea. Tampereella on ihan kevät jo. Täällä on kyllä kevät ollut tosi nihkeässä, että tällä viikolla on satanut lunta ja kaikkea ihan tympiä, mutta ehkä se tästä nyt, jos nyt vapuuksi olisi edes lämmintä, niin sit mä oon ihan tyytyväinen. Kyllä se sieltä tulee. No niin, nyt me rupatellaan ihan typeriä. Joo, yes. Kiitos. Kiitos. Ja hei hei. Moikka.